Nyt on ihan kuolleen harmaa, eli jodia ei hapetu lainkaan tässä reagenssissa, joka tarkoittaa, että happipitoisuus on hyvin lähellä nolla. Eli tämä on nyt vakava tilanne tässä järvessä. Tää lisättiin happireagenssit, joissa vapautuvan jodin määrä, joka on ihan suoraan silmällekin, ja tämä ruskea väri, kuvaa sitä, että paljonko siellä on happea. Mm. Ja silloin kun se jää tällain valkoiseksi, niin sitten tarkoittaa, että siellä on happikato täällä syvänteessä. Ja tämä sitten mitataan laboratoriossa tarkalleen. Eli nyt vaikuttaa siis siltä, että täällä on pohja hapettomassa tilassa. Ja vertailun vuoksi voi sanoa, että esimerkiksi ennen kaivosta tehdyissä pohjavesi- tai pohjaeläintutkimuksessa, niin tämän järven tila on siis ollut luokitukselta. Järven pohjaeliöstö on ollut semmoinen, että tämän järven tila on ollut erinomainen luokitukselta, tai olisi ollut erinomainen, jos se luokitus olisi virallisesti tehty. Sitä ei ole virallisesti tehty, mutta niiden pohjaeläinten perusteella, pohjaeläimistön perusteella pystytään, niin kuin, se on yksi tekijä, mikä vaikuttaa siihen järven luokitukseen, ja se on ollut tosi hyvä tai erinomainen ennen kaivoksen tänne tulemista, ja nyt pohja on hapeton, mikä on siis huono juttu. Tässä noin sentin paksuinen musta kerros kuvastaa tämmöistä hapettomassa kerrostunutta sulfidiliejua. Tämä on aika tummansävyinen syvemmälläkin. Ihan tuossa pintaosassa jonkun verran erottuu tuommoisia vaaleita vaakasuoria kerroksia. Niissä saattaa olla tämmöisiä muutaman millin paksuisia vuosilustoja, koska täällä on semmoinen happikato, että sedimentti ei sekoitu. Eli ainakin tämä viimeisten vuosien aikainen aines on niin kuin hyvässä järjestyksessä, koska täällä ei ole ollut pohjaeläimiä, jotka sekoittaisi sitä. Tuossa noin 5 sentin syvyydessä näkyy tuommoista haaleaa, vähän niin kuin savimaista hiutaleina, joka voisi olla jonkun täällä kaivosalueella tehtyjen ihan siis maansiirtotöiden tuomaa tämmöistä savilietettä. Et ilmeisesti suunnilleen tässä kerroksessa on tämä kaivostoiminnan aikainen sedimentti. Ja kun siitä tehdään metallipitoisuuksia määrityksiä, niin saadaan tämä kuormituksen historia talteen. Tämä näyte on aika pieni siihen ja vain yksi, mutta että talvisella näytteenotolla voitaisiin ottaa isompina näytteenä ja tarkemmin myöskin ottaa tämmöisiä jäädytettyjä näytteitä, jotka jäädytetään pohjassa, josta nämä mahdolliset kerrosrakenteet näkyy sitten paremmin. Mutta tämä on ihan hyvä tämmöiseksi putkinoutimen sedimenttinäytteeksi, tämmöisenä pilotti. Vaikuttaa laadukkaalta siis. Joo, se on, koska se on niin kuin häiriintymätön, että tuo pinta on ihan niin kuin sekoittumaton. Eli tämä viedään tuohon rantaan ja siinä viipaloidaan sitten sentin palasiin toinen osa, niin saadaan näytteeksi.